No poika tuotanto on joku 10 miljoonaa vuositasolla. Ja siinä on oikeastaan kaikki mitä on. No, minä olen Esa Ruotsalainen ja olen ollut tässä Pyhäjän kalastajaseuraa tämän uuden hautomoon aikana. Niin vuodesta 2005 asti. Syksyllä aloitetaan tämä emokalan pyynti. Ja meitä on semmoinen ryhmä, jotka pyytää verkolla 10 henkilöä ja sitten on vielä lippomiehiä ja muutama kaveri pyytää sitten rysällä. Riippuu aina, että minkälaiset sääolosuhteet on. Ja sieltä sitten tuodaan tähän hautomolle noihin altaisiin semmoisia kaloja, jotka ei vielä mätiään anna. Ja osa sitten lypsetään suoraan tuolla paikan päällä. Ja sitten ne tosiaan hedelmöitetään se mäti ja tuodaan tänne hautomolle ja se katsotaan, että siitä tulee semmoista elinkelepoista siitä mädistä. Ja tässä on Kalajoen, Pyhäjoen, Siikajoen, Lestijoen ja lisäksi on tuolta Kemijoelta hommattua mätiä, jota menee velvoiteen istutuksiin. Sitten talvi paijataan niitä ja keväällä odotellaan, että pojat kuoriutuu.